Heipä hei arvoisa videon katsoja. Makutesti. Nyt tuli tämmönen yllättävä mahdollisuus kokeilla jotain uutta. Nimittäin olutta. Tämä on Coopin laagerolutta, kevyt laageria, vaalea laageri anteeksi. 4,2% suomalaista, että loppuu ne luulemiset siellä. No niin. Eiköhän tästä. Mä tuoksutin, tää on avattu jo, kun mä en ihan heti tajunnut pistää päälle, mutta tuoksu on todella niinku, se on raikas, mutta vähän niinku makea, yllättävä. Pistetään testiin. On tää ihan. No tää on niinku kevyttä, tää ei oikein maistu. Ei tässä ole mitään niinku semmoista erottuvaa makua. Tää on niinku. Tää on tämmönen niinku hiilihapotettu vesi. Vähän niinku se lahtelainen, mutta tässä on enemmän rosentteja, että tää on vähän vaarallista siinä mielessä. Mutta joo, helppo juotava, varmasti on. Tää on niinku kaupan lämmintä, tai tää on niinku niin kuin huoneen lämpöstä, että tämä on niin kuin tämmöistä. Toisen justiin repussa, mutta joo, kyllä tämä on ihan niin kuin juotavaa ehdottomasti. Suosittelen kokeilemaan, tämä on huomattavasti, itse asiassa huomattavasti edullisempaa kuin se Rainbow. Ja tämän on tehnyt suomalainen Sinnerikoff. Eli tämä on niin kuin koffia. Tai ei tämä ole, tämä on jotain omaa juttua, mutta kuitenkin. Eiköhän tää Keravalla ole pantu. Joo. Sitten oli hassu juttu, kun. No sit on kyllä aikaa, kun mä oon viimeksi laatikoit nostellut. Mut nyt kun mä nostin ton Coopin laatikon, niin kaupassakin mä meinasin kierahtaa ympäri. Se tuntui niin älyttömän painavalta, mut siinä on silti, siinä on 24 tölkkiä näitä. Mut siis jotenkin se oli niin painava ja nyt kun äiti nosti sen tosta noin, niin sekin meinasi, niin kuin, että miten tää näin painava. Hyvä, että sai ilmaa sen. Mut en mä tiedä. Tää on kyllä ihan tavallista alumiinia, niin kuin kaikki muukin, että tämmöstä lötköä tyhmää. Mutta joo, kyllä mä suosittelen tätä. No Niilo-sanat. No sä et pysty antaa Niilo-sanoja, äiti on tossa. Se ei pysty antaa Niilo-sanoja, sä sanoo, että kaikki maistuu samalta ja niinhän se on tommosille ammattilaisille. Se on vielä karu. Niin, nehän on niinku parasta. Se ei tykkää, mä tykkään. Mutta joo, sanotaan tälle arvosanoina niinku helppoutensakin takissa yhden. Se saa yhden lisää, et niinku. Ei kuohu suussa ylimääräisestä, ettei niinku siinä mielessä helppo juoda kanssa. Makua ei juuri oo. Tuoksu oli tosi hyvä. Mä en tiedä, miksi se tossa maussa sit erotu. Mut, joo, arvosana. 4/5. Mä olettaisin, että tässä olisi vähän enemmän niin kuin jotain sellaista, että ai niin, tää on tätä, kun sä otat tän huikan. Että se menettää siihen vähän, että tää on vähän sijaluton. Mut laakeriahan tää on tämmöstä hyvin vaaleita, niin hyvin vaaleita. Joo. Mut kokeilkaa itse. Tää on siis, niin kuin mä sanoin, tää on huomattavasti halvempaa kuin Rainbow. Ei tölkillään, mutta jos sä oot tommosen 2/4, niin Rainbow oli jotain yli 25 euroa, niin tää oli 23 euroa. Se on siinä jo, miettikää sitä. No joo, täältä. Tähän. Mä en muuten ryypiskele, tää on vaan tämmönen, kun oli nyt mahdollisuus.